Moi! Mun huoneen lattian nurkalla on paketti, joka on odottanut täällä jo jonkin aikaa sitä, että mä saan avata sen. Joten let's go. Tän on lähettänyt mulle joku, joka tekee YouTube-videoita myöskin. Ja kyseessä on jotain, mitä se on itse tehnyt. Mitään muuta mä en tiedä. Ja tää on nyt kunnon mysteeripaketti, joten avataan se nyt yhdessä teidän kanssa. Koska tää on samalla tämmönen vähän niinku yhteisvideo tää tyypin kanssa, joka on lähettänyt tän mulle. Koska tää liittyy siistiin harrastukseen, mikä myös kiinnostaa muakin ja varmasti moni teitä. Joten. Mitä? Tähän oli asennettu joku ansa. Tämmönen laulava kortti. Mä en ole ikinä eläessäni saanut tällaista. Mä oon aina vaan nähnyt elokuvissa. Huomio! Juhlan kunniaksi halusimme muistaa sinua erityisesti. Kortin avaaminen on kuitenkin omalla vastuullasi. Mitäs mä saatan nyt hiljaiseksi? Noin. Moro Eetu, kiitos vielä kerran kun lähdit mukaan tähän kanavani pikkuspessuvideoon. Tätä oli oikein hauska tehdä ja tämä on myös samalla oma kiitokseni sinulle viihdyttävistä ja motivoivista videoista, mitä olemme saaneet seurata nyt vuoden päivien ajan. Tässä olisi sinulle nyt vihdoin tämä pieni mysteeriboksi täynnä 3D-printattua siisteyttä. Toivottavasti pidät sisällöstä. Pariin esineeseen sisältyy pieni twisti. Saa nähdä hoksaatko. Keväisin terveisin Toni Aka Tsekimo. Lisäsi mukaan vähän makoista purtavaa täältä Pohjanmaalta. Nice! Okei, Tsekimo, suuri kiitos tästä kortista. Nyt mä saatoin rikkoa tän. Mä näen. Maailman paras kortti. Ja sit vielä kun se rupes vaan soimaan, kun mä avasin tän. Sä olet Nero, Toni. Nää on numeroiduissa seteissä. Täällä on ykkönen. Otetaan nää nyt jotenkin järjestykseen. Katos! Voi pojat! Pirun väkevät pohjalaiset! Meidän täytyy varmaan maistaa nyt tässä. Nää näyttää jotain kuivatuit sipuleja. Avataan nää järjestyksessä. Mä ensin maistan täältä tämmösen pohjanmaalaisen herkun. Mä en tiedä, pitääkö sitä pureskella. Eka maku on salmiakki. Sitten tulee se pippuri. Kaijainen pippuri. Ei oo hyvä. Ensimmäinen tavara, mikä täällä on. Onko täällä mitään muuta? Ei. On 3D-printattu. Näyttäis vähän Tomb Raiderilta. On Lara Croft. Yllättävän hienoa jälkeen on tullut, jos sä oot ite printannut tän. Sä oot varmaan jonkun maalin tähän löynyt päälle, koska siltä tää tuntuu. Tää on tämmönen tosi kevyt. Siis 3D-printtaus on mun mielestä jotenkin niin eeppistä. Tää on yllättävän yksityiskohtainen. Ja that ass. Okei. Kiitos. Tän ideana oli olla vähän niinku semmonen loot crate nörttiboksi, mistä mä oon joskus puhunutkin, jota mä oon unboxaillut mun pelikanavalle. Jos teet kiinnostaa, niin käykää katsomassa. Voin linkata soittolistan tonne videon kuvaukseen. Tän on ilmeisesti tarkoitus olla vähän jotain sellaista. Mut silleen, että Toni on tehnyt itse tän laatikon sisällön. Wow! Okei. Okay. Tuossa lukee Edge Peaks. On ihan pikkusen suttunen, mutta se ei haittaa mitään. Siitä saa selvää. Tiedättekö mikä tää on? Mä oon itse asiassa pitkän aikaa kattonut, jos mä tilaisin Kiinasta tällaisia. Tähän saa USB-tikut pystyyn. Ja tähän saa muistikortit. Ainakin niin mä luulisin, että tää on sellainen. Teline. Pöydälle. Tuossa lukee Edge Peaks. Ja tohon laitetaan muistikortit ja wow. Tää on hyvä. Tosi hyvä. Kiitos. Sit pakkausmateriaalit pois. Mulla on ongelma näiden jätteiden kanssa kohta. Okei. Nelonen löyty. Missä kolmonen? Täällä on kolmonen.
Heisenberg lukee tossa. Tää on siis tynnyri. Ja tuolla on tutut alkuaineet. BRBA. Tää on siis tynnyri, jota voi käyttää, en mä tiedä, ehkä vois käyttää vaikka juomiseen. Mutta tää näyttää kyllä sellaiset, että tänne vois laittaa kaikki kynät ja kaikki tommoset. Sä tiedät mistä mä tykkään. Mistä sä löydät näitä sun malleja? Siis nyt löytyy uudet lasit. Siis nää on niinku, nää on tulevaisuuden juttu. Muistatteko, kun joskus tuli kaikkiin toreille ja tommosiin myyntiin tommosia laseja, missä oli niinku muoviset. Ne oli muoviset lasit, missä oli semmoset, ne oli vähän niinku Kanye West lasit. Sillä oli jossain musavideossa sellaiset. Ne oli siis ihan turhat, mut siis tää on hauska, koska mä tykkään keräällä kaikkea sellaista, mitä mä käytän paljon mun pelikanavalla on esimerkiksi proppuja, joiden kanssa mä availen kaikki CSGO-keissä ja muuta tyhmää, joten mä voin sanoa, että tää tulee varmasti käyttää. Se on niinku tämmönen Buddha-patsas, missä on ilmeisesti, tunnistanko mä oikein, että tässä on, voiko tää olla Heisenberg itse? Mene ja tiedä. Mut tällainenhan tuli semmosesta Loot Crate Nerdiboxista, ja siinä oli Homer Simpsonin hahmo. Joten ehkä tää on niinku siitä tehty ja ideoitu. Okei, kuudes. What? Tää. Mitä? Tyrannosaurus Rex. Onpa muuten, on muuten hieno. Tää on aivan siis... Ja tää on niinku 3D-printattu. Tää on itse printattu jostain, ilmeisesti netistä ladataan noit malleja. Tähän on tehty, tää alusta on printattu. Siinä lukee Tyrannosaurus Rex tossa. Sit siinä on tikku, johon tää on liimattu. Ja tää on itse asiassa tosi hyvän näköinen, siis tosi hyvää jälkeä. Tyrannosaurus Rex. Siis tällaisen voisi kuvitella ostavassa jostain museosta ihan sairaan hinnalla. Tää on todella upea. Seitsemäs. En tiedä, onko tää viimeinen. Näyttäis vähän viikalta. Kuka tietää, mistä elokuvasta tämä aalto on? DeLorean. Ja tuolla on vielä rekisterikirja, missä lukee Eetu. Tämä on upea. Hei herra jumala. Siis kaikkea ne pystyy printtaamaan. Sitä mä tästä niinku ihmettelen. Sä oot kuitenkin nähnyt tosi paljon vaivaa siihen, että sä oot saanut maalattua tän. Tää on ihan sairaan niinku... Mä oon tosi yllättynyt, miten yksityiskohtaisesti sä oot jaksanut tehdä tän. Mä oon tosi otettu tästä. Tää on nimittäin DeLorean. Paluu tulevaisuuteen elokuvasarja on tosi vanha. Moni teistä on niin nuori, että todennäköisesti ehkä ei ole nähnyt sitä. Mut mä suosittelen Back to the Future. Elokuvasarja on yhtiä mun lemppari elokuvasarja ikinä. Täällä oli vielä jotain. PSS, uskallatko sammuttaa valot T-Rex seurassa? Eli loistaaks tää pimeessä vielä? What? Meidän pitää testata se vielä. Okei. Kaikki nää. Toni, sä oot tehnyt uskomatonta työtä. Kiitos todella paljon kaikista näistä. Mä oon todella otettu siis... 3D-printtauskanava, käykää nyt katsomassa hyvät ihmiset, kaikki te mun katsojat sieltä, että miten näitä juttuja on tehty. Ja se on hauska, kun mä en katsonut sitä kanavaa etukäteen, mä en tiennyt yhtään, mitä sieltä on tulossa, että mä en spoilaantuisi. Siis mä olen aivan myyty, siis tää on aivan uskomatonta, miten hienoja juttuja sä oot saanut tehtyä tälleen. Jos teet kiinnostaa 3D-printtaus, kaikki muu härpäke ja sälä, niin käykää nyt ihmeessä tutustumassa tuohon kanavaan, kun mä linkkaan tonne videon kuvaukseen. Ja vielä suuri kiitos sulle, Toni, näistä. Käydään testaamassa, miten tää toimii pimeässä. Sehän muuten toimii, ihan oikeesti. Mitä? Siis on pelkkä toi pää vielä. Siis oikeesti mä näen painajaisia tästä. Tää on niin siisti. Ei mitään järkeä. What? Suuri kiitos vielä kerran, Toni. Sä oot mahtava. Kiitos näistä. Mä rupeen nyt siivoamaan tätä sotkua, mikä mä jätin jälkeen. Ja, kiitoksia myös näistä. Mä oikein tiedän. Ehkä mä annan noin mun kämpiksi. Se
saa syödä, se tykkää enemmän salmiakista, ehkä tulisestakin. Nähdään ensi videossa, tyypit. Se tulee huomenna. Toivottavasti tykkäsitte tästä, jättäkää yläpeukku. Ja kertokaa, mikä oli teidän mielestä siistein juttu vaan. Mä en pysty sanoa yhtä siisteitä, mutta toi DeLoreanin auto ja sit toi T-Rex oli ehkä makeammat. Ja sit tietysti toi mun muistikortti kautta USB-tikku telineeni, joka on vielä mun nimellä. Kiitos. Mä oon sanaton. Huh.